taas Paavon linja, tukemaan sieltä tuolta. Hyvä Eke, hyvin pelasit, loppu asti vaan. Jes, ja sit taas mennään. Hyvä Matias, taas prässipallo, ettei pääse helpolla, hyvä. Jes. Leveek balanssi riittävästi. Lasti, tää oli nyt se mistä puhuin. Sinne! Puhu Leke. Saa olla. Tää oli se tila. Lepe lähte! Leke, leveyteen ja pyydät, kun se Paavo sai hemmetin hyvän katkon. Täällä on tullut 2-1 teitä. Pyydä rohkeasti, pyydä kovasti pallo. Paavo, täällä toi sauva. Leke on valmiin mennä taas, kun se selataan. Jes, loistavaa. Idea hyvä. Hyvä. Viivan osu. Hyvä pyrkää. Ai mitään, taas pelataan. Hyvä nopea. Emeli on. No menit selkään pyryyn. Ja puhe. Pyry, nyt se 5-1 siis. Nyt se 5-1 sulla. Joo, päättyy laukaukseen. Vaakule. Käänny! Taas kapee. Lähtetään kapee. Hyvä Paavo, just näin. Ja sit siihen Pyry nyt toi pohjaan, nyt taas se sun. Jes, ja taas pelaa. Kovempi seve! Karri nilkka jää näykäks vaan muuten rennalla jalalla. Ei tarvi puristaa, ei mitään, ei tarvi puristaa. Pam! Tälle. Pepe seitä yli. Mata. Hei! Jatka! Hyvä puhe. Vielä vaan kova! Hyvä Paavo, hyvä puhe oli. Seve pyytä! Lassi, me vaan alle tukees tuoppia! Tälleen. Hyvä oli. Lassi, vaan oisit jatkanut vielä 5 metriä sen tupen alle, että ois saanut sen tuen sille puolelle. Tie mihin ne meni. Kato yhtäkkiä. Leve, repe. Onko nää päättyy tasavaltaan? Hyvä tuoppi. Vedä. Hyvä Pyry, hyvä tuoppi. Hei! Just hyvä Leke. Ei niitä metri syöttöi tos noin. Tuoppi tue alla. Alaspäin meno. Loistava idea, hyvä idea. Pallo kohti vaan Leke. Repelo. Leke, me vaan alle vielä. Ryhmity jo hei! Tätä on repe. Pekka on. Ja Leke, irtoa. Hyvä tuoppi, nyt oli hyvä reagointi, just näin. Hyvä tuoppi, nyt oli hyvä reagointi. Oi! Hyvä Paavo, tuoppi tue alta, jes. Tuu vähän tuoppi, tuva! Ja Lassi taas vähän näin. Ja tuki sinne, tuki Sebulle! Tuoppi! Mene!
Heittää vaan hei. Taas pallo pelattiin tänne päin, nosta koko pakkaa taas tänne päin, muuten me juostaan siellä boksineessa. Aina vaan meni tällä. Ajan. Tekee Matias, saadaanko jotain aikaiseksi? Saadaan Keke Matias jotain aikaiseksi, just. Tuoppia kohti se on. Hyvä Raija. Loppu asti Tuoppi, loppu asti Tuoppi! Paavon alle asti! Olemas. Olemas. Leke leveeks vaan, leke leveeks. Älä tuu tänne, leveäksi leveäksi. Älä tuu ihan samaan linjaan. Ja nyt on menee se taas Paavon selän taa. Minne vaan. Leveäks. Hyvä pyryy. Hyvä pyryy. Hyvä Latti, loistavaa. Hyvä Leke, just näin loppuun asti. Hyvä Seve. Nyt taas omaa maali kohti Tuoppi. Hyvä Kes. Tuoppi keskustalle ja laidan puolelle, tälle puolelle. Jes. Ja eteenpäin. Tai siihen kapeelle, Paavo kapeelle. Jes, tue Tuoppia. Tue Paavo. Alat leken brassi. Hyvä Tuoppi. Pelaa leveyteen jalkaa vaan. Jes. Sitten kapeelle leke taas, Uhu. Mamo, pyytä! Hyvä Repe! Ville, ota valmiin. Oikein juoksu, hyvä Repe! Tuoppi rupes viipyy. Niin, se pitäisi saada nyt tulla 2 minuuttia tekemättä mitään. Paavo, sun kautta just ja leke jalkaa. Sinne, loistavaa. Tuki saadaanko? Hyvä puheeke. Hyvä yritys Leke, uutta vaan. Pekka! Sitten ollaan ylhäällä koko ajan prässi, jes. Hyvä Pekku. Ja taas Rau, puhu! Samo aikaisemmin tänne puolelle, missä on. Pelaa jalkaa vaan siellä leveäksi. Tuomari! Vaihdetaan. Heitä vaan! Vaihtoa! Pamse. Hei! Rajan. Omalla heitolla! Keskel. Tue vaan. Nyt vaan omaa vaan. Maalikarri, hyvä Matias. Sori, oli Matiaksella lähellä puolen kohta. Tuoppi! Missä pohjapelaajan rooli? Niin, mieti äskeinen tilanne. Nyt on takana täällä 4-4 täysin tyhjä. Oikein takaluotta. Hyvä Paavo. Prässi vaan. Hyvä Matias. Just näin. Ryhmity muuten. Eteenpäin puolustaminen. Käsi! Ja rauha. Ales! Noppee! Leke jalkaa. Jes. Just näin. Nyt eteenpäin katot. Hyvä. Sinne tyhjää tilaa. Hyvä. Piino! Maali Leke. Eke tuo. Nyt on Tuoppi oikea paikka. Älä mene.
Siihen vaan jalkaa tuo jalka. Yes. Ei lähte! Tuki! Tuki! Mukaan! Repe! Hyvä Eero. Keskusta tuo vielä peruuta laidan puolelle! Keskusta pois! Tuki! Paavo, jaksatko? Ja rauhoita Kari hetkeksi! Rauhoita Kari! Nyt! Kalikarri! Kalikarri! Leke Matias on Paavoa kohti, ei oo sun se. Pääsee puu. Ja sieltä kiinni hei! Hyvä Eke ja rohkeasti vaan pelaamalla. Näin, hyvä. Eteenpäin. Loistavaa. Idea hyvä Eke. Niin kapea taas. Seve, esil! Pyry, se on sun nyt oikealle pelata. Silloin kun se pelataan tonne, kun Paavo joutuu tulemaan. Ja eteenpäin, käännä nopeasti Sebu! Jes, pidä vauhti Lassi! Pyry tipu keskelle! Me vaan Jesapaa, Pyry tipu nopeammin vaan! Me Jesa! Hyvä Leke! Jes ja taas Paavo vähän, Paavo sun puoli! Vielä! Vaan yli vaan sit! Alright, toppi siihen. Tuoppi, tuu! Pyry, keskikenttä! Älä mene Ville vielä! Tuomas tuu pois! Lomerille vaihdetaan tää loukkaantunut pois. Pyri nopeammin! Siihen taas prässi taas! Mitä sen pitää se puolustaa? Katso sitten Iro, ettei mene yli. Hyvä Paavo. Taas tuki, sen nettuun puolelle. Ees, eteenpäin. Hei! Sinne vaan vielä. Mene vaan Ville! Sinne Seve! Kapea! Pyry alas! Pyry ei saa katketa, hei! Oma maalipäin! Ja leveeks Eke, leveeks! Sun puolet aukee, hei! Ville pystyy jo, mene jo!
Hyvä lekeä, hyvä duuni. Varoittakaa Pekka! Tuki Ekelle, tuki! Sinne! Severi! Kyllä siitä voi vettää jo. Paavo, pelaa pohjalta. Pelaa pohjalta, Pyry pelaa sun yläpuolella. Pyry, jeesaat sit alaspäin kanssa. Ja sit taas linjaa Pyry, sit taas linjaa. Puolustetaan linjaa. Nosta! Mikä oli virhe? Mikä oli virhe? Oikein selätään. Voi. Eteenpäin, he katat sieltä eteenpäin. Jees. Ide loistavaa. Hyvä Ville. Hyvä Ville, noin! Hyvä Ville, ole ihan rauhallisesti. Vaihdetaan, Lassi. Vaihtoa. Toinen pitää olla vähän alempana, että melkein ja se pääsee. Vielä haastaa muutama kertaa. Ei, Teve, ei se! Teve suuntaan! Kyllä siinä, nyt on kiire alle taas. Pyri jeesaa Paavoa, siihen keskelle menee vaan hei linjaa. Leke, me jeesaa linjaa. Hyvä juttu. Hyvä Leke. Hyvä yritys oli. Siihen. Uhu. Pekka! Hyvä yritys Ville! Hyvä ajatus Ville! Ville Prässi suuntaan, hyvä. Hyvä Ville, just näin. Hyvä Simo. Hyvä Ville! Hyvin tulit kapeelle. Itse kun nyt pois siitä se. Näin, ei. Ja Eke, Mate, olkaa vaan, hakekaa vaan hei, eiks niin? Saadaan jollekin puolelle auki se. Matias! Yes. Nopeammin vaan sit jos päältä vaata. Yes. Tarkkaa! Ville lähet taempaan. Täältä leveyssuunnasta taempaan. Älä peruutat alaspäin vaan. Se maalia kohti, mutta taempaan. Sieltä lähet. Yes. Tää liikkeelle. Yes! Loistavaa! Ei oo! Mene! Näin on aloitteet! Hei! Töitä Raijan! Hyvä Emeli! Hyvä puhe oli. Raijan! Ei oo! Tosi Niin kuin näin! Niin voi pelata! Vitsi! Mari vois vähän liikkua. Hyvä Paavo! Keseve! Pallo menee! Hyvä puhe! Hyvä Leke! Rikki on! Nyt Raijan! Se on tila! Pyri, sulla on kiire nyt! Me vaan! Mene! Kapee! Hyvä oli! Ja taas kapee! Jaksa Paavo, tukee! Mene vaan Ville, mene vaan! Ja sit ryhmä kasaan! Sepe! Liikkuu! Vitsi! Meträt maali. Hyvä yritys Paavo! Brassa ettei pääse kierrättää. Hyvä Ville! Kapee! Laita! Pyry! Raijan! 2 mukaan! Käyttää Keville nyt! Ville menee! Pelaamaan. Leke vaan kapeelle. Vielä juoksu tulee koko ajan Leke. Voitti vaan! Vielä juoksu tulee Leke koko ajan. Lepe eteenpäin! Lepe nyt! Palaa Pyry siihen taskuun, ettei se aukee. Kävele jalat auki! Iiro, nyt on taas pitkä väli! Mene!
Vielä lekeä. Simo paikkaa. Rää, Jaska! Tuomari! Tuomari vaihdetaan! Tuomari saaks tulla hei? Nyt on kai se näin. Tuomari saako mennä hei? Saaks tulla hei? Joo, mene. Hörppyä vaan, hörppyä. Töitä vaan, hyvä. Hei. Ajan, päättäväisyyttä. Käsistä peli. Mitä? Oli siis. Joo, mä katsoin. Niin, se meni niinku mun mielestä sisäpäin. Oli se. Joo. No. Hyvä! Taas hammakassa hei! Mene käyntiin vaan hei! Hyvä Matias! Rikki oli! Hyvä lekeä, leveä just siinä eteenpäin vielä. Hyvin lonkerolla pallolle. Hei! Koitetaan nyt taas saada ajatus mukaan siihen, pojat. Älä me hakkee sitä heittoa siitä metrin päästä. Hyvä puhe lekeä, erittäin hyvä puhe. Palloa ekana. Alapuolelle Tuoppi vaan. Jees, hyvä. Eteenpäin, kovaa eteenpäin, jes. Käännä se. Simo leveys! Aivo paikkaa! Pysy siinä taskussa, mene siihen samaa linjaa. Sun Pekka. Hyvä lekeä. Mene vaan! Hyvä puhe. Hyvä lekeä. Hyvä pojat! Ei! Mitään kertovaa. Tukitaan siihen. Jaska! Hyvä Emeli! Tuki, lähemmäs keskusta! Simo keskustan puoli! Hyvä Ville! Rikki, hyvä on! Rikki, alimies! Alimies hei! Älä tuu kortteen mitään. Älä yritä. Olihan se oli hei. Jos ollaan rehellisiä, sehän oli ali. Jos se yhden meille puhaltaa. Sinne! Iiro loukkasi. Rauhalliseen! Ja juokset siinä kohtaa puustiin. Energiat toisaalta. Niin, pyry. Sinne vaan, Ville, niin maali vähintään, sinne vaan. Tekniikka. Ylös pojat! Ryhmittyy! Puhu! Hyvä Seppu, just näin. Tuoppi sun! Ja eteenpäin, käännä, leveys suunnas juoksut! Mene Ville! Ei tullut paikkaa. Timo! Yritäpä päästä ohi, älä
Oli se paitsi. Oli se paitsi. Oliko? Oli. Ja oikein ettei tullut mitään. Ville toi syksin läpi. Pallo sisään vaan. Reilu pitää sit kuitenkin olla ja rehellinen noista kämään. Hyvä Olimppa Tuoppi, erittäin hyvä. Ja ykkösellä vaikea tänne. Oli kyllä. Oli kyllä. Siellä oli kenkää jonkin verran. No, hyvä ettei ratkaista korteilla peliä. Tuki, Tuoppi. Pyryneni. Hyvä, jaksaa, terävämpi. Yes. Nyt oli Eki loistavaa. Timo, ota enemmän leveyssuunnasta kun lähdet haastaa. Älä yritä läpi päästä siitä ajasta. Oletko vaihto takaa? Hyvä Emppu! Tuoppi kun kova pallo, just näin. Nyt hidasti sillä ja muuten pitääkö ne tauolla. Eteenpäin Raija. Pelaa Paavo laita täältä kun Leke on vielä pois. Nyt Raija. Hyvä Paavo. Hyvä. Ville liikkeelle. Miksu. Vaihdetaan sama. Timo, tumia. Vaihdetaan. Timo pois. Joo, ei saa näköjään. Joo, se käy pohjaa. Leveyden kautta! Lähde mukaan! Leveyden kautta Sebu! Tuomari! Mätä kesken. Tuomari! Laitat sen, pitää tulla Tuomari, yksin. vaihdetaan. Ei missään nimessä Pois! takalinjaa jäädä. Seve! Pohja! Pomo! 10! Rajan, leveys. Sepu! Tässä on tila, sitten nyt lähdetään. Ville vähän painetta. Hyvä Paavo! Ei! Pamse! Nyt pitää päästä eteenpäin! Siitä taas jos ollaan Tuopin puolella, niin eiks niin? Sitten toisen pitää mennä. Eikin muista, että tuolla on kentällä. Et Raija. Hyvä Eki, loistavaa. Yhteistyötä! Leke pallolle vaan. Emiksu! Sen linjan Raino! saada vielä. Sen linjan ohi, jos katsoo. Näin mukaan! Pyytä Raija! Hyvä Matti, Raino! vielä vaan. Kapee Sebu! Tuu sieltä!
Hyvä liike. Sebu! Hyvä Rajan! Keskeltä jättää itse pihalle, saa kavennat siihen topparin paikalle. Älä jää laidan puolelle silloin. Hyvin syötti. Niin oli ihan loistava syötti. Niin. Kovaa pitäisi saada. Tämä Matias. Mene kovaa! Tippu! Vähemmäli! Pekka saa! Ja vielä lekeä, vielä lekeä. Vielä, missä oletko? Jaksatko lekeä? Tule vaan! Hyvä, rauhoita. Rajan! Lassi sinne. Hei! Tuoppi, onko se valmiin puolustaa? Yes. Vai sentään! Pyry, jaksaako lähteä sieltä? Jaksaako lähteä taustalta? Pyry, mene vaan! Saat laituriin. Hyvä Mene vaan Sepu, kun päätit! Mene vaan! Hyvä Ville! Kato. Mene! No näin, Leke! Vaihdetaan! Leke tulee. Ville hyvin pelattu. Hyvä Ville, hyvä kaivo. Pyry, saadaan katkot nopeasti leveyteen ylös, saadaan sulle pallot jalkaa sinne, päästä haastamaan. Ville reagoi nopeasti, hei. Eikö niin, mihin sä oot menossa? Tarkkaa! Hyvä Matias. Ei tuu sieltä! Ei tuu! Seuraavaa! Jasko! Hyvä Sebu. Just näin, idea hyvä, uutta. Ville, hyvä idea. Iiro! Pystytkö pelaa isommalla ylös? Vaikka empun kautta. Lassi kapeammalle. Palkitaan. Hyvä Ville, hyvin kaivoi. Ja taas ryhmity. Pyry alle, heittäjä sulle. Jaksatko Pyry? Seve! Kuljeta kovaa! Ja vielä Lassi, vielä jaksatko? Joku siihen vielä! Mene! Pyry vielä, pitää Lassi jaksaa, Lassi vielä. Ja tulit nyt kentälle, hei, jaksa vielä. Tuoppi vähän. Missä Ryan? Ja vielä tuki sille keskeltä. Ja vielä käy. Ales! Pyry, pari syvää hengitystä ja sitten taas mennään. Tuoppi, sun pallot olla alla siinä. Puhu Lassi. Käänny eteenpäin. Yes. Nyt Ville syöksy läpi. Hyvä Ville! Loistava Lassi. Malja kohti vaan, no mennä vaan. Maali Pyry, hyvä Ville, hyvä Lassi, hyvin pelattu. Hyvä Eke. Nyt tästä sun aloittaa. Tuoppi, ne isot pallot eiks niin kun tulee. Sun pitää ottaa se alla, ettei se katkee noin toiseen suuntaan saman. Ryan! Jää Miksu, mene sinne alas! Alemmas Miksu! Jaska ottaa sen. Hei, mistä muut on? Pidä vauhtia! Erittäin hyvä Tuoppi.
Hyvä Pyry. Jeesus sentään mitä toi? Vielä kerkee yhden vetää, hei! Nopeasti Pyry! Aika loppuu tän jälkeen. Viimeinen. Niin. Tuoppi kakkosen. Ole niin, se on täynnä jätkä, nyt tehdään siitä se! Tebu. Voi oikeus ja kohtuus! Vaali Haku. Oma ryhmity. Pyri tuvaa. Loppuu siihen. Käänny! Käy! Niin, pieni.